72 Harjulle on päivä treeniteema. Autolla verryttely ja lopuksikin verryttely sitten autolle. Kesäkuun loppua vietetään noin kuukausi SM-maastosta. En ole kilpailut sen jälkeen. Ei ollut semmoista poltetta. Toi takareisikin on kyllä vähän tuntunut, että sen puoleen. Otan tätä kameran mukaan ja kuvailen tässä vähän samalla videoita. En tiedä, kuinka hyvän tai kovan treenin saan tehtyä, niin sitten tätä kuvailee, niin sitten ei niin paljon harmitakaan siinä. Jaakon pitäisi olla tulossa ohjelmassa 400 asiaa. Jonkin verran, katsotaan montako pystyy juoksemaan. Takareisi on se ongelmallinen ollut, eikä sen vieläkään ole täysin kunnossa. Ja näillä kuitenkin mennään kesää kohti 2023. Kelloa on tuossa viime aikoina seurannut ja katsonut leposykettä. Se on ihan ok, 4-2. Viikon keskisyke vähän nousussa sekin. Uni on maittunut ihan hyvin, unen laatu ihan hyvää. Mutta sitten toi sykeväli vaihtelu on ollut aika matala se lukema. Käyriä tuohon noin, niin näkyy vähän oudosti kyllä. Oli paranemaan päin, nyt se tällä viikolla taas laskenut. Kello kertoo, että pitäisi levätä enempi. Ehkä sekin sitten vaikuttaa, että on rasitusta elimistössä tai jotain. Seurataan sykevälin vaihtelua muun muassa tässä jatkossa sitten. Tuo tutumpi Harjun urheilukenttä täällä näin. Kamat tuohon ja lähdetään verryttelemään. Täällä nyt näkyy Kummelaari ja Pihamaajantin valmennettavia. Ja sitten kello päällä ja verryttelemään. Kaksi kierrosta saattaa riittää. Vastakkaiseen suuntaan ihan huvin vuoksi, mitä yleensä. Sitten näinkin päin voi mennä. Täällä oli tiistaina 5 000 kisa. Oli menossa siihen, mutta sitten ajattelin, että on järkeä. 30 joskus vielä toisessa, viime kesänä jo meni 15.50. Että on semmoista kovaa kisalauhtia nykyään itselle. Viime viikolla tuli ihan hyvin 120 kilsaa juoksua. Sitä edellä tasan 100. Ei ole lepopäivää nyt ollut. Ja vaikuttaisiko se tuohon kuormitukseen. Hieronassa on käynyt kesällä kerran viikossa. Toki nyt tämä viikko jää väliin, että sille vähän vähemmin tällä viikolla. Tosiaan kello näyttää sykien väli tiedossa sitä rasitusta. En tiedä miten se mahtaa olla. Kesälomaa vaan odotellaan, että saa levätä paljon. Uuni maistuu aamulla arkisin, että sille on väsynyt olo aamulla. Minkälainen kesä on tulossa tästä kesästä, että saako minkälaisia juoksutuloksia aikaiseksi. Pitääkö pyöräillä tai nyt on pakaran tilanne on sitten jatkossa. Thank you.
Harjun puuportaat ja ulkoliikuntasali. Äärimmäisen suosittu, niin kuin taustalla näkyy. Ja kierrosta. Täällä on edelleenkin samat valmentajat kellottamassa treenejä. Ja Mustosen Anssi ja Ikosen Onni tota näköjään. Nuoria miehiä. Katsotaanko Niemisen Jaakko tulossa tänään reenaamaan treenikaveriksi. Aukivedot tehty ja nelos jää juoksemaan. Antero tulee kellon kanssa tuohon vielä. Niin muutama 10 pitäisi juosta, en tiedä pystyykö. Pistetään tuohon. Pystyy. Melkoinen vastatuuli tuolla. Pikkasen rupes takareitteen ihan vähän tuolla takakorvan vastatuuli osuilla tuntuu, niin mä ajattelin, että en vedä 10, mikä oli alunperin ajatus. Edetään tossa muutama renno, terävä 80 lähtee nyt. Toista sekuntia. En tunnu tuossa. On kova myötätuuli. Tästä meikäläinen nauttii nurmikolla juoksemisesta. Avojaloin vielä. Ehkä vielä kivempaa, mutta myös lenkkareilla juoksentelu. Nurmi tuoksuu ja näin poispäin. Reeni ohi. Ei nyt mitään kovaa reeniä kuitenkaan tullut. Tähän vauhtia sai jalkoihin haettua. Siinä mielessä ihan jees. Täällä on paljon kyllä urheilijoita riikäisiä. Niin on varmasti ollut pidemmän aikaa. Noin muutenkin.
on huippu-urheilija ja nuoria tulossa ja seurana pärjätään ihan hyvin Kalevan malja SM-kisoissa. Tämmönen päivitys täältä Harjolta, Suomen Jyväskylästä.